Terve, terve kaikille vaan ja tervetuloa taas unboxaamaan. Meiltä saa herkku nauhaa ja se on hauskaa. Joo, joo, jo, joo, joo, joo. Alkaa vähän nää tervetuloa sloganin tehtyyn tässä vaiheessa seasonia, että pari laatikkoa on vielä tämän jälkeen jäljelle ja sitten ne alkaa vähän loppumaan. Mutta ei se mitään, kyllä mulle nauhaa lisää tulee ja muutakin ohjelmaa on tulossa. Hei, sitä juu juu juu, se semmonen ohjelma, muistakin ohjelmista puheen ollen, niin sehän on tuota no niin ensi viikon perjantai, tai se tämän viikon perja, ensi viikon no koska te ikinä katsotte, perjantaina, 19.7. tai jotain semmoista. No anyway, siinä kuitenkin huitteella, niin on elokuvateatteri Orionissa on. Nightmare on Elm Street, unitrilogia, juhlanäytös. Ja mikä sitten on Nightmare on Elm Street, unitrilogia? No sehän tarkoittaa tässä, tässä ui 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 ui, painana Elm Street 1, 2. Tämä on unitrilogian ensimmäinen, itse asiassa toi, tämä oli kyllä mulle ensimmäinen kerta kun mä oon kuullut tätä tituleerattavan unitrilogiaksi, -trilog, trilog, mu, mutta on siinä järkeä. Siis tämä on Dream Warriors, eli Nightmare on Elm Street 3. Ja sitten Nightmare on. Elm Street 4, The Dream Master, uh, on se Unitrilogian toinen, ja sitten on Nightmare on Elm Street 5, painajasta lapsi, eli Dream Child. Eli nämä kolme elokuvaa tulee peräti 35 milliseltä filmikeloilta tota, noin, Orionissa sitten, sitten ja ui, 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 itse Renni Harlini tulee puhumaan muutaman sanan hienosta elokuvastaan. Painainen Elm Streetillä osa neljä, Unien valtias. Ui ui, saisinko mä Renniltä tähän nimmarin. Eli siis olen siis menossa ja jos täällä on siellä yleisössä on henkilöitä, jotka on menossa tänne, niin siellä tavataan sitten. Mutta niin kuin perhana sentään, se on kyllä hieno. Odotan innolla tätä. Toivottavasti nähdään siellä sitten. No niin, mutta hei! Tute business, tute business. And my business is unboxing the boxes. And business is real good. Yes sir, yes sir. Mikäs meillä on ensimmäisenä? Kunnian miehet. Ui ui. Tässä on Peter on heti pyssyn kanssa kannessa. Ja tässä näyttelee John Turtor, Kathleen Berovic, Br Dennis Farina, Peter Boyle ja Steiger, Steiker. Mä oon tämän silloin joskus, kun tää on tullut filminetiltä. Joo, tää on Men of Respect oli, ja tää on ilmeisesti joku Shakespeare-homma perustuva action-filmi. Muistaakseni ihan hyvä tämmönen toimintadraama. Tää oli sama aikoihin, kun tuli toi tää... Sanokaa, mikä, mikä, leffa se on? State of Grace, koston hetki, missä on Sean Penn. Ja se oli kyllä hieno leffa, siinä veripanokset posahteli hienosti. Ja tää oli vähän niinku saman tyylinen muistaakseni, ehkä tyylillisesti tai jotain semmosesta. Niin, niin, tota, no, niin, jotenkin mä, mun päässä tämä ajoittuu samaan aikaan kuin se, mutta niin kun, siis kyllä muista, siis State of Grace on parempi leffa kuin toi, mutta niin, tosta jääny ihan hyvät, hyvät muistut kyllä tosta kunnia miehistäkin. Joo, tarvii vaan katsoa se. Nimittäin viime kerrasta on kyllä niin, kuin miljoona vuotta aikaa, kun mä oon sen katsoa. Sitten jotain tästä komedian paskaa, vihoviimeinen vä vävypoika, P. panee vipinää videoosi, Rolling Stone on sanonut näin. Tämä on polish Shore, mä en, oo, mä en siis tää on ilmeisesti joku koomikko, mä en muista yhtäkään tämän leffaa nähneen, niin näyttää ärsyttävältä runkkarilta tää polish Shore kyllä. Joo, tota noin, niin. <klippi> niin, mutta niinku joo, Saninlaan on tämän elokuvan nimi sitten, vävypoika. Joo, ja Hollywood Home Video julkaisema, eli Disney julkaisema, te tiedätte mitä se tarkoittaa, tai te tiedätte mitä se ei tarkoita. Niinku raakaa väkivaltaa ja pornoa ja panoa, sitä se ei tarkoita. Vagons East. Eli kuinka villilänsi hävitettiin. John Candy. Se on siinä varmaan yksi, ehkä olisiko tää viimeisimpiä rooleja. 94, no ei ihan viimeisimpiä, mutta kuitenkin. John Candy menehtyi vähän liian aikaisessa iässä kyllä. Ja se oli hy hyvä kuumikko kyllä. Richard Lewisista mä en tiedä, en ole ikinä Joo, mutta tää on joku tämmönen villiläinen western-komedia sitten tämä. Ja Egmont-filmi on julkaissut tämän. Ja tuota noin, niin minä en ole sitä nähnyt edes filmin etiltä kiluna. Edes sieltä. Tämä on nähnyt hyvä draama. Isän nimeen In the Name of Father. Daniel Day-Lewis ehkäpä kenties läpimurto. Kyllä se oli tän Daniel Day-Lewisin läpimurto. Sehän vetää. Se Daniel Day-Lewis on tunnettu siitä, että se ottaa tosissaan kyllä kaikki roolinsa, missä se on. Saattaa näytellä että tosi harvoin, mutta siis se on kyllä aina niin top notch kyllä. Se on roolissa kuin roolissa. Mun, ehkä parhaim, mun mielestä parhain filmi ehkä se saattaa jopa olla toi Paul Andersonin tämä tota toi se Terville Tykkää sitä kovasti. Mutta joo, tämä on ker kyllä kuitenkin leffa, mikä pitäisi kyllä ehdottomasti katsoa uudestaan, nimittäin mä en muista siitä paljon mitään, paitsi että se oli ihan hyvä. Apua, olen muuttunut naiseksi. Ellen Barkin, rakkauden meri, Jimmy Smith, L.A. Love, Blake Edwardsin hullunhauska hauska roolinvaihtokomedia. Ee, tässä elokuvassa ilmeisesti tämä tota, äijä kuolee ja sitten sen jotenkin se muuttuu, palaa kuolleista naisena ja sitten se sikailee samalla lailla naisena tai jotain semmoista. Vaikuttaa ihan hauskalta. Mä taisin siitä puhuakin, tota, kun oli se perjantai on pahi. Että siis mun mielestä tämä on aina hauska komedian lähtökohta, että tällainen niinku, niinku, mielet vaihtuu tai ruumiit vaihtuu, niin siitä saadaan aina hauska juttu. Toikin saattaa olla kyllä hyvä. Sitä en ole nähnyt kertokaa aina sinne kommentteihin tai chattiin, että jos olette nähnyt joku leffa, että kannattaako se katsoa tai jotain muuta. Willi Y, Frank Whaley, Jennifer Connelly, näyttääpä Boringille. Eli Karolko Filmi, Finkino julkaisema Nordisk Home Entertainment. Mitä tämä muuten tarkoittaa, kun välillä on, niinku, on, on, Nordic Video erikseen ja sitten on Finkino ja siinä on niinku Nordisk Filmin logo. Niinku, että siis ilmeisesti niinku, ne on levittänyt, levittää ilmeisesti Pohjoismaissa. Sen mä tiedän, että Karolko on tuotantoyhtiö. Joo. Olisiko tämä sitten Nordisk Film, niinku, okei, okay, ne levittää sitä Pohjoismaissa ja Finkino on sitten se, että ne on levittänyt Suomessa tätä. Niinku näin mä jotenkin kelaan se, että se on välillä ne, ja sitten kun ne vaihtelee, tiedätkö, että, no joo, en, en mä tiedä, mutta niin kun, siis, juu, Jennifer Connelly on vähän näköinen Joo, mä kattelin muuten, se on, taitaa olla se ekoja leffoja, se fenomena, joo. Dario Argento. Vähän aikaa kattelin se. Ja sitten tietysti, jos puhutaan Jennifer Connellista, niin ainahan pitää mainita kyllä niin kuin Requiem for Dream, unelmien sielun messu. Siinähän on huippuvili. Oho, Michael, ei Michael Gibson, vaan Mel Gibson elokuvassa Hamlet. Franco Zeffirelli elokuva, jaa, tämmöstä mä en oo kuullutkaan. En oo kyllä edes tiennyt, että Mel Gibson on esittänyt Hamlettia. Tämähän voi olla mielenkiintoinen kokemus. Ja, siis minähän nyt en ole mikään shakespeare entusiasti kyllä tollakaan, vaikka se on mainos Shakespeare jo kahdesti tässä videossa, mutta niin kuin, mä en tiedä yhtä, yhtään mitään siitä, paitsi ollako vai eikö olla. Ei, olla. Hervottomat hautajaiset. Tässä on kovat näyttelijät. Tässä on Bob Hoskins ja sitten Tim Curry. Nonni. Ja tää muija, ketä oli tossa, oliko se siinä, siinä kolme miestä ja baby tai jossain, jossain muissa komedissa. Mutta Tim Curry, mä just katselin Tim Curryä elokuvassa Clue, Cluedo No, se oli siinä kyllä ehdoton vetonaula siinä filmissä. No, se ehkä semmoinen leffa, mitä mä en nyt yleensä kauheasti, niin kuin, komedian juttu, niin en mä kauheasti, mutta niin Tim Curry vetää siinä hyvin, ja epäilemättä se varmaan tässäkin on hyvin. Kyllähän ne varmasti niinku, elokuvan tuottajat ohjaa, että kun ne hommaa Tim Curryn, niin ne antaa sille kyllä sen arvoisen roolin, koska se osaa hauskasti sekoilla kyllä. Olla, Tim Curryn erikoislaji olla over the top kyllä. Kohtalo puuttuu vielä. Vittu, onpa tylsiä leffoja kyllä Farrah Peter Weller, Lea Thompson. No se siinä on Peter Weller, Robocop ja sitten Back to the Future muuja. Ja tää Farrah mä en kyllä osaa yhtään filmiä nimetä, mutta onhan se hyvän näkönen, hyvän näkönen muidu siinä sitten. Joo. Mutta tää on joku tämmönen kieltolaki aikaa sijoittuva The Substitute Five, Wife Five, joka on Peter Werner, joo mä en tiedä. Niin kun, Okei, okay, siis mä tykkään Robocopista ja mä tykkään Back to the Futureista, mutta niinku on, jos sä teet leffan kannen, niin siis... Tämä on niinku tämmönen niinku perhepotri. Ne varmaan niinku hakee tämmöistä vanhanaikaista valokuvaa tohon, mutta niinku, come on, ei toi niinku herätä mitään niinku mielenkiintoa video, video hyllyllä. Ei vittu mitään, ainakaan musso. Vittu, kertokaa siellä, jos siellä on yksikin satanan katsoja, joka niin kuin, jonka mielestä tämä näyttäisi niinku just hyvältä leffalta, mitä vuokrata illaksi. Koska niinku mä vakavasti epäilen, että semmoista henkilöä ei löydy. Ainakaan sieltä mun videoiden katsojista kyllä. Rutger, Kyllä. Rutger Hauer. Rebecca de Bornau, Hyytävää peliä. Tämä filmi on ollut kyllä Imperial Entertainment. Se taitaa olla suoraan tuossa edessä olevassa Imperial Entertainment hyllyssä kyllä tämä hyytävää peliä. Mutta niin tässähän on Men of Action julkaisu siitä ja se on aina hieno. Minä tykkään tosi paljon näistä Men of Actionin, kun tässä on tää tämmönen kipuna, se kyllä. Se on mun mielestä ihan hauska kansi oivallus ja se toimii hyvin tässä. Ja näyttää hyvältä verkkaa vierkkä, hyllyssä, joo. Mutta joo, tässä on Rutger Hauer ja mä en, en muista, onko mä tätä ikinä katsonut, mutta pitäisi niin pitäis kyllä, säkeli, pitäisi joku, kerta tehdä vaikka joku Rutger Hauer special, koska mä huomaan, että siis mun tulee parhaiten katottua niin kuin tällä, leffiä, jos mulla on joku semmoinen projekti, eli siis sanotaan näin, että projekti voisi olla, että okei, mä katson kaikki Rutger Hauerin filmit, vaikka 90-luvulta niin mun tulee niin kuin paljon paremmin katsoa kuin se, että joo, tämä pitäisi joskus katsoa ja sitten en mä sitä kyllä ikinä katokaan. Että vaikka mulla on siellä videospace.fi, niin mulla on semmoinen katsottavat listat, että nämä filmit pitäisi katsoa, mutta eihän mä sinne ikinä katso, vaikka pitäisi katsoa. Niin. Jep, piilo Kyttä, Deep cover, joo. Muistaakseni tää oli hyvä, hyvä rikosleffa ja tässä on hyvät näyttelijät Larry Fishburne ja muistaakseni pahiksena oli Jeff Goldblum. Joo, toi, Mä en ole ihan varma, olikohan tämä suomalainen kasetti leikattu. Saattaa ehkä olla, mutta niin kuin mitään. Nyt just en osaa sanoa, pitää, pitää tarkastaa tämä asia. asia jossain vaiheessa. Mutta niin kuin, joo, en tiedä. Mutta siis hu huippuleffa oli ja siis tämähän on ohjannut Bill Duke, eli mies, joka paremmin tunnetaan esimerkiksi Arnold Schwarzenegger Commandosta. Scared, motherfucker? Well, you should be, because this green beret is gonna kick you fucking big ass. Eli siis tää äijä, mikä on näyttänyt, muun muassa kommandossa uh, ja Predatorissa Schwarzeneggerin kanssa. Tämä tää, tää kaljupäinen tumma mies on, on ohjannut tämän elokuvan Ja Bill Duke on ohjannut itse asiassa aika montakin leffaa, kyllä. Ja muistaakseni, mikähän se oli, just joku aika uusi leffa, missä se kanssa näytteli. En mä muista, mutta siis äijä on vieläkin aktiivinen kyllä mun mielestä, Bill Duke. Joku tämmönen pahan valta sitten seuraavasti. Tim Matteson, Emma Sands. Hyytävää jännitystä perustuu Robin Cookin menestyskirjaan. Joo, tää on varmaan aikamoinen juttu. Mutta hei, vittu, tää on Imperial Entertainment, niin tää väkisinkin joutuu kyllä kuin niin nyt mä joudun, joutun, joudun pistämään sen toho hyllyyn sitten. Ei, ei mahda mitään. Mutta joku trillerin tynkä sitten on tässä. Ja näitä, näitä just 90-luvulla alkupuolella, just tämmöisiä thrillereitä tuli ihan vittusti. Mutta siis joo, mä en Deep Coveria sotke siihen, vaikka se on 90-luvun alkupuolta, mutta se oli oikeasti huippu, huippu filmi kyllä. Ja... Noniin. No niin, no moneskohan kerta tää on nyt on college kickboxeria, mitä mulla on tässä tullut laatikoissa. Niin ainakin, kyllä mulla ainakin yllyhyttää yksi college kickboxeri löytyy. Eli tupla kappale. Sitten jo, The Rock, paluu helvettiin. No, VHS, sillä ei kyllä nykystandardita enää tehdä mitään, koska nimenomaan The Rock, paluu helvettiin. Siis sehän on huippu, siis popcorn-leffaa parhaimmillaan kyllä. Siis minä tykkään tästä leffasta. Hauska ja viihdyttävä kuva. Mutta niin kuin se, että niin kuin, eihän kukaan tervejärkinen katsele enää tämmösiä blockbuster-elokuvia vhs niin VHS:ltä vaan ne pitää katsoa niin viimeisen päälle Blu-rayta ja 4 k versio odotellessa. Koska tässä Rockissa on kyllä massiivinen, massiivinen soundtrack. Ja mm. siis mä en tarkoita pelkästään Hans Zimmerin musiikkia, vaan mä tarkoitan siis koko ääni, miksi se, se kyllä jytisee ja paukkuu ja ropisee kyllä siihen tahtiin, että siinä on kyllä niinku kotiteatterit kyllä kunnon testi, rasitustestissä. Olen siis kuunnellut kunnon äänillä Terovkia kyllä Blu-ray-leviltä. Vittu se on hyvä. Se on niin vittun hyvä. Ja sitten hei toinen vastaava tota niin, Brookhuimer-tuotanto. Eh, joo, siis nämä on siis kummakin Don Simpson ja Jerry Brookhuimer. Ja niin tota noin niin, Burpurövyöhyke ja siis mun mielestä ehkä yksi parhaista leffoista varmasti 90-luvulla mitä on tehty. Siis ihan vitun hyvä leffa. Paras sukellusvenen leffa ja niin vitun, vitun intensiivinen, saatana jännittävä niin kuin tota no, niin thrilleri klaustrofobisissa tilassa ja pelkkiä äijä on siellä ja siinä on hikivirtaa kyllä niin kun, on, on, kyllä niin kun, ja panoksena on vain niin koko maailman kohtalo että niinku ehdottomasti niin kun, jos tätä et ole ikinä nähnyt Denzel Washington ja Gene Hackman elokuvassa Crimson Tide purppura vyöhyke niin suosittelen ehdottomasti kyllä korjaamaan tämän tilanne ja siis niin kun, tässä oli kans Hans Zimmerin musiikit kyllä ja ne on aivan mielettömät kyllä tämä tunnusbiisi tässä ja ja myöskin Tony Scott on ohjannut, on, tää oli Michael bay -leffa ja tää on Tony Scott ja Tony Scottin, no siis mun on vaikea sanoa, siis toi tuli, tuli True Romance tuli kanssa, se on kyllä mä sanoisin, että kyllä Crimson Tide on parempi elokuva kuin True Romance, mutta mulla on sen verran nostalgia nostalgia tota muistoja True Romancesta, että mun on pakko, pakko kyllä niin kuin pistää nämä samalle viivalle, mutta niin kuin, ehdottomasti niin kuin, katsokaa Crimson Tide ja katsokaa myös The Rock, ja katsokaa myös uh, True Romancekin, koska se on kaikki hyviä. Niin ja katsokaa myös viimeinen partiopoika Tony Scottilta. Se on myös yksi semmoinen. Siis kyllä mun mielestä niin kuin Last Boy Scout on huonompi kuin nämä kaikki kolme elokuvaa, mutta niin kuin kuitenkin se on vähän mulle semmonen, mikä mä tykkään katsella aina toista. Uudesta ja uudestaan, se on hauska. Hei, muukalainen Oliver Gruner. Sanoinko mä sen oikein nyt sitten, kun kerran valitettiin, että mä sanoin Grunier. Se on väärin äänettä, mutta hei, muukalainen multa löytyy tuota hyllystä, joo, tää on varmasti kappale! kyllä, että, että, ei mä sitä nyt sinne siihen pistä, mutta niinku ihan hauska idea niin kuin, tällä niin tappeluelokuvaa, että tämä on vähän tämmöinen Bloodsport-tyylinen elokuva, mutta niin kuin, Erotuksena on se, että tämä on villissä lännessä ja nää kaikki martial arts äijät kokoontuu ympäri maailmaa sitten tämmöiseen pieneen tuppukylään jossain Teksasissa tai jossain mittelemään suuresta kultapalkinnasta. Niin tässä on kyllä vähän, vähän niin epä... Mä en oikein usko, että ihmiset niin siihen aikaan kauheasti liikkuu, tietkö niin mistä vitusta joku kiinalainen karateäijä olisi kuullut tästä turnauksesta? Niin kuin, miten vitussa se tieto olisi liikkunut silloin siihen aikaan? Ja vaikka olisi tiennyt, niin millä vitulla se olisi päässyt? Siinä on kestänyt kuukausi tolkulla varmaan niin kuin matkustaa sinne. No okei, okay, no ne no, on kovia jätkiä. Ei siinä mitään, ne tykkää tapella. No uskotaan, uskotaan. Ja hei, piti se mainita, että tämä oli kans Imperial Entertainment. Ja tässä on lisää Imperial Entertainment ja tuplakapala tässäkin Sugar Hill, Wesley Snipes elokuva. Tää on vähän niinku tyylinen leffa kuin New Jack City, mutta täytyy sanoa, että New Jack, New Jack City on ihan vitusti parempi leffa kuin Sugar Hill. Että siis samanlainen teema ja Wesley type näyttelee, mutta niinku kyllähän New Jack City, se on New Jack City ja se on vitun hyvä, hyvä hauska musta, musti, musta Scarface, mutta niinku Sugar Hill oli muistaakseni enemmänkin draamafilmi. Vaikka se on niinku markkinoitu vähän samantyylin, mutta ei se kyllä ole. Ja Tämmöinen leffa. Mä en, mä en ole varmaan ikinä nähnyt tätä leffaa, enkä kyllä näe syytä, miksi katsoisinkaan koko leffaa. Eli Kivisit ja Soraset, Flintstones, niin niin niin, Universalta ja... ja. <töksii> ei, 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 ei tämä poika, ei tämä poika, ei katsele. Palkkamurhaajan päiväkirja. Joo, tää on serilön Fenton Twin Peaksista löytyy ja sitten tota Forrest Whitaker... Ei armoa Harlemissa, James Blussin muistihukassa kurlisuus. Sharon Stone, oho, sekin näyttelee tässä, joo. No, tää on taas näitä 90-luvun trillereitä ilmeisesti tämmönen, että... Joo, ko kovin, vaikea, kovin vaikea sanoa mitään, mitään tostakaan. Rikollista peliä. Joe Pantoliano ja Karje Anne Moss, tota, nämä kummakin henkilöt näyttelee Matrixissa. Ihan, vähän ihan hauska yksityiskohta. Tää samana vuonakin tullut kuin Matrix ensimmäinen, että lieneekö tämä vaan hämmästyttävä sattuma vai kuinka, mutta niinku kuin kuitenkin, niin on mä varmaan siis, oon mä varmaan tämän leffan joskus nähnyt, varmaan vuokrattu joskus, mutta niinku se kertoo jotain leffan tasosta, että mä en oikeasti muista yhtään mitä. Ja tää on näitä tota VHSiä, mikä tähän aikaan alkoi tulee jo DVDitä. Tämä on 99 tullut, tai siis todennäköisesti tämä on tullut varmaan 2000 Suomessa. Ei kyllä se on, no joo, 2000 se on voinut tulla. Mutta niin kuin siis täältä tämä on widescreen kuvalla tämä VHS, koska ne on varmaan vedetty samasta masterista DVDn kanssa tosiaan. Että semmonen alkoi ole niin VHS-lopun niin, tota niin, al alkoa. sanonko mä sen oikein? Tämä aika alkoi olemaan VHSn lopun alkua sitten, kun näitä alkoi tämmöisiä yhteisjulkaisuja tulee, että tuli DVD ja VHS samaan aikaan. Ja samasta masterista, joo. Itse leffasta en, en sano mitään, koska en siitä tiedä mitään. Muista mitään. Ui ui, ui, ui no niin, niin, nyt tulee vähän parempaa kamaa. Sex Channel. Nyt se alkaa kaikkien aikojen. Suurin tipojahti, Kilimanjaron tipujahti. Riittikö tätä edes kauhean läheltä kuvata ennen kuin tulee taas joku pornopoliisi YouTubessa ja sanotaan että vittua sä saatana täällä jotain pornoa täällä. Mutta joo, tää on näitä Sex Channelin, näitä tämmöisiä saksalainen tuotantoa varmaan. Kilimanjaron tipujahti jatkaa samoilla linjoilla, josta hilpeän hauska seksihurjestelu, pannaanpa jo jotlaten. Otti ensimmäiset askeleet. Elokuva kertoo, mitä tapahtuu, kun joukko yli, yli, ylikiimaisia miehiä aloittaa kaikkien oikein metsästyksen. Tuloksena on hauska, huippuhauska tissijahti. Haiskahtaa vähän miituu hommilta kyllä, nää, nää niinku nykyvalossa, tämmöinen puhe kyllä. Mutta Channel 6 Oy, Miksä muuten Channel 6 oli tossa? Että oliko siihen, ei tähän aikaan nyt vielä ollut Suomessa kuutta kanavaa tai viittä kanavaa, että niin kuin mikä, mikä tämä idea tässä on. Kolmos kanava on paljon realistisempi juttu. Mutta ehkä toi on joku ulkomaanlainen slogani toi Channel 6 tai jotain sitten. Mä en tiedä, mitä mä tässä. Mutta juu, siis en oo itse leffaa nähnyt, mutta Sex Channelit on hyviä kyllä. tuolla ihan kulmassa näkyy olevan paljon Six Channelia. Mennäänpä katsomaan vähän Six Channelia joo, mitäs, mitäs sieltä löytyy? Juu, viidakon läskipää, pukki paratiisissa, ipitsan pornojuhlat. Tämä on maailma. Mellakka tyttökodissa, tohtori Jekylin naiset ja mikästä toi viinen poikuuskoe. Siinä on semmoista hurjaa kamaa, jos semmoinen on sinun kuppisi teet. Joo, jees. Sitten Oikeustaistelu. Joo, Michael Apted elokuva, Gene Hackman ja Mary Elizabeth Mastrantonio. Aa, mä tykkään, mä tykkään tosta nimestä, Mastrantonio. Mastrantonio. Mitenköhän se äänetään sitten? Mastrantonio. No, okei, okay, tää on joku oikeussalidraama, en oo nähnyt, mutta tässä takakahdessa kehutaan, että tässä on niinku tytär isä on sitten vastakkaisella puolella sitten täällä niinku ajan asianajan ja puolestaan jotain juttua. Nämä tämmöiset oikeussali, ne on ihan silloin tällöin ihan hauskoja katteltava. Hauskoja juttuja, ne on monesti aika hyvin käsikirjoitettu, nää, tota, miten ne selvittää sitä juttua, ja sitten kun ne puhuu, puhuu siihen niin kuin, tehkö, niin edessä ja näin poispäin. Se on monesti voi olla tehdä aika hyvää draamaa siitä. Mutta tosta mä en tiedä mitään. Ui, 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 Roger Korman produktio. Razor Blade. Okei, siellä on joku muija, minkä päästä on, pää on viipaloitu valtavalla partaveitsen, parta partaveitsen terän. Stepen Markin ohjaama elokuva. Kurdistut murhajan vapaana yhdessä Los Angelesin kuumimmasta strippiklubeista. Joo, eli tää on Stripped to Kill 2 Live Girls ja Stripped to Kill 1 elokuva. Mä taisin tuolta henkalta, taisin joskus ostaa Blu-rayn mä kattelin sen. Mä ajattelin, että vittu kun oli paska. Ihan vitun paska Leffa. Mutta totta kai siis kakkososakin pitää sitten hommata. Ja siis niin kuin, joo, tämä näytti kyllä leikatulta, tämä suomalainen fix Esselten kasetti näytti kyllä leikatulta, kun mä kaappasin. En voi olla varma tästä. Mutta niin kuin, tästä on myös ykkösessä julkaistu Esseltä, mitä mulla ei ole. Ja sehän on joku pari minuuttia leikattu. Mutta tästä ei mä en löytänyt tarkastustietoja, että mitä olisi leikattu, mutta ihan varmasti puuttuu jotain. Mutta nämä on siinä mielessä hyviä, että näissä on paljon, paljon paljasta pintaa ainakin, oletan näin, en ole siis kattonut tätä, ykkösen katoja ja siinä oli. Muut, ja kesto on tunti 20 minuuttia, se on kyllä niin passeli kesto kyllä tämän tyylisellä leffalle, että sitä katsoo oikein mielikseen kyllä. Joo. Live Girls. Täytyy, täytyy ihan oikeasti, vaikka se ykkönen oli huono, niin kyllä toikin pitää sitten varmasti, varmasti tulee katsottua joskus iltapuhteeksi. Kielletty intohimo. Intohimolla ei ole sääntöjä. Rakkauden takia mies tekee mitä tahansa. Kurt Russell, Ray Kova näyttelijäkaarti. Joo, tää on tää Unlawful Entry. Ja varmaankin taas on kyllä katsonut filminet ajoilta tän. Kyllä. Ja siis niin kun just niin kun en, en, ole kyllä niin 2000-luvulla en ole varmasti nähnyt tätä ollenkaan. Lieneekö tätä DVDllä julkaistu ollenkaan? Luul, luulis kyllä, että on kyllä, koska tässä on niin kovat näyttelijät kyllä. Eli reili oli muistaakseni tässä, se on se, se on se, kyttä. No muistaakseni mä näen sen tuosta kuvasta. Mutta se kyttä, niin kun, se tulee pakko miele tähän Madeleine Stoveen ja se alkaa niin bustaan tämän bolsa ja se jotenkin passitti sen niin linnaan sitten ja sitten se uskottelee, että tämä on niin pahista ja Kurt Russell ja jotain tapahtui ja Dia, dia, mutta siis tämmönen hyvin tyypinen 90-luvun alun trilleri. Vähän erotiikkaa ja kaikkea semmoista siinä säpinää kaikkea, niin semmoinen, että, niin kun, en tiedä, onkohan, onkohan ketään, joka niin oikeasti niin kun fanittaa nimenomaan tätä genreä, kun on, on, tietysti on kauhudikkareita, on slasherdikkareita, on spakudikkareita, on krimidikkareita, on politsieski dikkareita, mitä kahansa, science fiction, horror, dikkareita, niin onko semmosia dikkareita, jotka dikkaa niin kun, niin kun 90-luvun alun trillereitä? Rohkenen epäillä, kyllä. Jos semmoisia on, niin haluaa sen nähdä. Haluaa sen tämän. Rakennetaan tähän tämmönen hieno juttu. No kohta lähtee. <coughs> Ui ui Oi sakeli. Korpin sitä tällä kertaa löytyikin tuota supersäkistä. No perkele sentäs. Tää on varmasti kyllä ensimmäinen islantilainen elokuva mitä mä oon featuroinut tässä unboxer ohjelmassa, koska nikun Islannista ei paljon leffoja tullu tai en mä tiedä, vaikka olisi tullutkaan, mutta ainakaan semmoisia, mitä mä oon nähnyt, mutta tämän mä oon nähnyt, ja oikeastaan ei tää nyt varmaan ehkä nyt, no siis ei tätä nyt usein myy, se näy, ja siis mulla kesti aika yllättävän kauan, että mä sain tämän beta, beta-nauhan sitten haalittua hyllyyn. Että ei tätä paljon liikkeellä liiku tätä Thorn Emin korpin lentokasettia. Mutta siis niinku se, mikä tässä nyt oli ehkä eniten tärkeää mulle, oli se, että siis mulla on, on se nostalgia kyllä tässä, että siis tätä korpin lentoa, eli Raffning Flygur, When the Raven Flies, elokuvaa, niin katsottiin tuolla meidän yläasteella Hervannassa, niin joskus siinä 90-luvun alkupäässä, niin katsottiin Ruotsin tunnella. Muistaakseni ehkä enemmän kuin, siis yhden tai kaksi kertaa me katsottiin tää leffa, ja sitten niinku, tässä on tää, siis tää on tämmönen, Ää, leffahan kertoo siitä, että niin poika todistaa nuorena tota vanhempiensa murhaa sitten ja sitten se niin parikymmentä vuotta myöhemmin saapuu Islannin rannikolle ja aiheena, on, aikeena hänellä on tappaa, tappaa nämä kostaa isänsä kuolema tai perheensä kuolema. Tämä on tämä miekkamies tai puukkomies ja sitten tämä on se, joka on pääjehu, mikä oli vastuussa siitä perheen teurastuksesta sitten, ja sitten tää, tää on niinku, Enemmänkin, siis tää on niinku western-elokuva, sijoittuu vaan viikin maailmaan, viikinkien maailmaan, ja niin paukkuraudat on korvattu tota veittuveitsillä ja tota noin, niin aavikot on korvattu islantilaisella rannikolla. Ja tämä on oikeastaan yllättävän toimiva ratkaisu kyllä, erittäin, siis toimiva leffa kyllä. Tämä etenee nopeasti ja tässä on pohjoismaiseksi elokuvaksi yllättävän kor korkea body counti. vähän vertakin on tässä. Ja heitellään puukkoja tällä ja siis semmoista niin vähän ehkä kornia tafkai dialogia on välillä kyllä, mutta siis sehän tekee sitä vaan hauska. Ja ihan sika hyvät musiikit, että siis niistä ajoista kun mä oon nähnyt tämän yläasteen, mä muistan nämä musiikin Joo, joo, siinä on. Den di Joo. No vähän jopa se, mutta vähän niin kuin diskomusiikit tässä, että niin kuin, se kuulostaa erikoiselta, että miten ne sopii tähän, mutta jotenkin ne sopii. Panhuilu ja diskomusiikin yhdistelmä on tässä, että niin kuin kannattaa, Kannattaa se niinku, jo pelkästään musiikin kanssa katsoa. Ja niinku, siis tällainen pohjoismaisen elokuvaksi niinku, yllättävän viihdyttävä kyllä. Tästähän on kaksi jatko On tota tästä leffasta. Eli se on se Korpin varjo, ja sitten oli White Viking, The Shadow of the Raven ja sitten the White Viking. Niitä mä en ole ikinä nähnyt. Ja mä en tiedä, onko niitä mistään julkaisua, siis niin kuin ainakaan DVD. -llä. Nimittäin, siis tässähän on mulla The Raven Flies DVD, minkä mä siis juuri eilen katselin kyllä. Että tuota noin, niin tässähän on sama leffa sitten, sitten kyllä niin kuin englannin, englannin puheella ja islannin puheella ja on, löytyy tekstit englanniksi ja tällä näin poispäin. Ei löydy suomeksi kyllä ihan hyvä paketti, mutta jotenkin musta tuntuu, että tämä on jotenkin, niinku, olisiko tämä niin ohjaajan itse julkaisema, tai jotenkin tämä on vähän erikoinen tämä kansi, kansipaperi. Tässä on niinku lehtileike on niinku takakansitekstinä tässä ja muutama stilli. itse toi sama stilli on tossa, tossa muuten. Mitäs muuten täällä muita stillejä Onko samuja stillejä näyttäisi olevan? Joo, ehkä. En tiedä. No, anyway. Mutta niin näyttää siltä, että tässä samassa sarjassa on julkaistu kyllä nämä muutkin. Muutkin. White, White Viking ja sitten toi, toi tota tosiaan White in the Shadow of Raven, joo. Ehkä, pitäis pitäisi hommata kyllä, koska mun mielestä tämä siis tosiaan niin kuin, muutamankin kerran on tämän DVDn kattonut ja se on, on hyvä, hyvä filmi sitten, joo. Tosiaan tämä innosti, silloin, vaikka tämä oli vähän niin kuin kun se oli Ruotsin tunnilla, niin oli siellä vi, vittu joudutaan katsomaan tämmöistä paskaa, mutta kyllä varmaan, kyllä mun mielestä jengi tykkäsi siitä ja sitten heiteltiin lyijykyniä, den gestern. heittää niin kuin puukolla ja tosi, Veri, erittäin, erittäin, tota noin, erittäin kypsää käytöstä, mutta hei, oltiin yläastalla. Voisinkin alkaa tekemään jotain tämmöisiä heittoveitsiä ja niin alkaa heittelee vaikka naapureita niille sitten. Sitten mä sanoin vaan, että ei vittu, mä katselin deniester filmin että mä vahdastelen mitä. Joo, mutta tosiaan Tornemin julkaisu, Betamax nauha, mun nä näkökulmasta ei, ei liiku usein. Mitä mä nyt parikymppiä tästä maksoin, mikä on mun mielestä ihan passeli hinta. Ei varmaan kauheasti enempää kannata, kannata maksaa tästä. Mutta niinku, tota, että, tota, jos, jos niinku yleensä tämmönen viikinkin kiinnostaa ja pohjoismaiset elokuvat kiinnostaa, niin suosittelen. Ehkä kannattaa hommata ehkä paremminkin DVD sitten. Näissä on kummassakin, siis tässä oli islantilainen versio, islanniksi puhuttu versio, ja tämä on myös islanniksi puhuttu, Engl englannin teksti ja suomen teksti tietysti. Ja itse asiassa, kun mä kattelin tässä, niin kun mä kattelin DVDltä, niin kun, että sit, ei vittu, niin pari kohtaa näyttää siltä, että ihan niin kuin olisi leikattu, mutta niin mä katoin tätä VHS:ääkin. se on samanlainen, mä en on niin huonosti tehtyjä kohtauksia, ja yksi ainakin kohtaus, jossa se niin kuin, puukottaa jotain äijää kurkkua ja sitten siinä on niin pistetty hidastuskuva ja sitten kuuluu, kuuluu semmonen niin puukon irtovety ääni, että se on just niin kuin näyttää siltä niin kuin sensuurin tekosilta, mutta niin kuin ne, ainakin näissä kahdessa se on identtinen, niin mä olettaisin näin, että niin kuin ne on tällä tarkoitettukin, mutta niin, kuin, niin, niin kuin katsotan, että näyttää huonolta, näyttää vaan amatöörimaisesti tehdyltä kyllä. <laughs> joo. Mutta niin kuin, siitä huolimatta, niin kyllä joo, ihan, ihan, nautittava filmi kyllä ja voi sitä kyllä niin kuin, lämpimästi suositella. Älä nyt odota mitään Sergio Leonin teoksen tasosta huippumättöä vaan, niin kuin, jos katsoo sitä vaan ihan puhtaasti niin kuin pohjoismaisen leffan, niin se voi toimia ihan hyvin kyllä siitä. Si Jees. Yeah! noni, joo. Aletaan pakkailemaan tämän, tämän, kerran kasetteja ho, tota noin, niin, takaisin laatikkoon sitten. Ja hei, tässä on mulla näköjään virtuaalitodellisuuslasit on esillä tässä. Mä oon alkanut pelaan yhtä semmoista hauskaa mättöpeliä, missä hakataan miakalla porukkaa palasiksi. Semmoinen keskiaikainen peli tai miekka- ja Magia kun oliko se Blade ja Sorcery on sen nimi, niin, totta, no, niin ehkä mä voisin, mä voisin, joskus livenä vaikka pelata sitä, pistää lasit päähän ja videokuvaa sitten siitä, jos, jos haluatte semmoista katsella. Mutta, mutta, Yeah, siis jatketaan kasettien parissa sitten ensi lauantaina. Ja sitten hei, jos nähdään Renni Harliinissa, niin hyvä juttu. Mä varmasti kuvaa jonkun videon Renny, renny Nightmare-illasta kyllä sitten, että siitäkin tulee joku spesiaali jossain vaiheessa sitten. En lupaa vielä mitään tässä vaiheessa, kun en tiedä, koska miten se etenee sitten. Mutta niin kuin joo, anyways, ensi lauantaina lisää unboxaavista Ja sitä ennen muistakaa käydä tykkäämässä. Ty tykäkkää kanavasta, tykäkkää videoista ja kommentoikaa. Pistäkää niin pirustia. Ja jakakaa video ja käykää siellä tosiaan videospace. Sinne nämä kaikki kannat skannataan ja sieltä voitte tutustua niin kuin omin kätö sinne tarkemminkin jokaiseen näistä kansiin. Ja siellä on muuten mun arvostelu tästä Raven ja muidenkin tyyppien arvosteluja löytyy kyllä siltä sivulta sitten. Uusi etusuivi, siellä näkyy ne arvostelut näkyy silloin kätevästi siitä. Ja niin, niin, Kannattaa katsoa. Jep, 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 semmoista. Musa soimaa ja hyvää päivänjatkoa.